Ei, pidetään pieni demo aiheesta ohjelmointitehtävä 11. En anna siihen kuitenkaan suoraa vastausta tässä koko tehtävään, mutta koska monilla on ollut ongelmia siinä tehtävän alkupuolella sen luvun kysymisen ja sen jälkeisen jakamisen pienempiin yksiköihin kanssa, niin ajattelin demota, miten se on helpoin tehdä, että Voitte keskittyä sitten siinä tehtävässä siihen asiaan, mitä siinä tehtävässä kuuluisi niin kuin harjoitella, eli niitä ohjausrakenteita. Eli lähtötilanne olisi tämmöinen. Meillä on muuttuja luku, johon kysytään käyttäjältä syötettä. Ja idea on nyt, että siihen annetaan viisinumeroinen kokonaisluku, joka meidän pitäisi jakaa sitten viiteen erilliseen muuttujaan. Ja sitä silmällä pitää, niin tehdään tänne ne viisi muuttujaa nyt ensiksi. Otetaan vaikkapa luku 1 ja int luku 2 jne. Noin. Ja lopputuloksena pitäisi tulostua tälle, että luvun eka numero on jotakin. Ja se jotakin olisi sitten tietenkin tuolla luku ykkösessä. Ja sama homma sitten viiteen kertaan. Noin. Ja tässä välissä nyt tehdään se luvun niin sanottu paloittelu. Eli jaetaan se yksi viisi merkkiä tai viisi numeroa pitkä luku yksittäisiin yhden numeron mittaisiin lukuihin. Ja meillä on tässä periaatteessa kaksi vaihtoehtoista tapaa, mutta mä näytän tässä vain toisen, koska se on se, millä mä oon tehnyt sen tarkistimme siihen ohjelmointitehtävään 11. Ja toisaalta tämä on ehkä pikkusen helpompi erikoistapauksien kannalta ottaa huomioon. Tai tässä ne tulee otettua huomioon automaattisesti, kun taas sitten toisessa ne tavassa ne joutuisi tekemään itse. Mutta tehdään tämä siis ö, avulla. Ja katsotaan, että mitä menee tuonne luku ykköseen. Niin jos meillä on luku esimerkiksi 54321. Ja siitä halutaan tuo viitone ottaa irti tuohon luku ykköseen. Niin Tietämättä tästä luvusta mitään, niin me pystytään hyödyntämään sitä ohjelmointikielten ominaisuutta, mikä on monessa, että jos me yritetään niin kuin tallentaa kokonaislukutyyppiseen muuttujaan reaalilukua, niin se ei pyöristy, vaan se typistyy, eli kaikki ne pilkun jälkeiset luvut tippuu pois. Niin jos me saahan pilkku tähän lukuun halutulle kohalle, niin me voidaan se tavallaan hyödyntää sitten sitä kokonaislukumuuttujan sijoittamissa ominaisuutta siinä, että koko pilkku ja sen jälkeiset jutut tippuu pois. Joten miten me saadaan luvusta 54321 tai mistä tahansa luvusta se vasemmanpuoleisin pois, jos se on viismerkkiä pitkä, on jakolasku. jaetaan kymmenellä tuhannella. pilkku tulee neljä pykälää vasemmalle, eli tuohon kohtaan tallennetaan se luku ykköseen, jolloin sinne jää vaan se vasemman merkki. No, hyvä näin tässä nyt moni sitten voi tihkasta, että hei, tässähän nyt tuota, voi jatkaa tätä vaan ja ottaa sitten seuraava, että luku 2 on luku jaettuna tuhannella. Koska yksi nolla vähemmän, niin siirretään pilkkua yksi kohta enemmän oikealle ja joo, tuo me tarvitaan siellä. Mutta jos me siirretään pilkkua yksi kohta oikealle, niin me ei saa hakkaa lukua 4, vaan me saadaan luku 54 koska tuo alkuperäinen luku on pysynyt samana. Mutta sillähän me voidaan tehdä jotakin tässä välissä. Eli asetetaan lukumuuttujaan joku päivitetty arvo tuosta luvusta. Ja se, mikä me halutaan, niin on itse asiassa se, nyt tässä, jos me ollaan tehty tämä luku jaettuna kymmenellä tuhannella ja otettu talteen tuo puolipilkusta, niin nyt me ollaankin kiinnostuneita tästä oikeasta puolesta. Ja se me saadaan jakojäännösoperaattorilla. Jos ajatellaan, että tuossa on se 54 321, kuinka monta kertaa 10 000 menee siihen tasaan, se on viisi kertaa, okei okay, se on se jakoosa. Ja sitten se jako on se kaikki, mikä ei siitä niin mene tasan jaolliseen, niin se on se, mistä me ollaan nyt kiinnostuneita. Eli luku ja prosentti ja se sama 10 000. Ja sitten seuraavalla kierroksella meillä onkin tässä nyt esimerkki luku onkin 4321 vaan. Ja siitä taas samalla periaatteella otetaan se jakolaskulla se vasemmanpuoleisin merkki. Ja päivitettää lukumuttujaa sille, että siellä on taas ne jakojäännöksen tuomat loput merkit, eli nyt jakojäännöstuhannet. Ja tätä kun periaatetta toistetaan, niin me saadaan jokaisen noista muuttujista ne halutut yksittäiset numerot sieltä. Ja joka kierroksella vähennettää 1-0 tuosta jakajasta ja tehdään samalla jakajalla sitten aina tuo jako operaatio. Ja viimeisellä kierroksella tämä on nyt luku jaettuna ykkösellä ja luku on luku ja ykkösellä. Mutta koska me ei olla enää kiinnostuneita siitä lukumuttujan pienentämisestä tämän jälkeen, me voidaan pärjätä ilman tuota viimeistä kirviä. Ja jos nyt muistetaan matikasta jotakin, että luku jaettuna ykkösellä lukuihte, niin me voidaan ottaa pieni oikotie tuossa viimeisellä kierroksella sitten samalla. Ja nytten näissä luku 1 ja luku 5 muuttuissa pitäisi olla halutut numerot. Testataanpa tämä. Mennäänkö käänteestä läpi? Meni se. Ja nyt jos tähän annetaan se vaikka se 54321 lukuna, niin luvu eka numero 5, sitten 4, sitten 3, sitten 2, sitten 1. Tai jos halutaan joku toinen luku, vaikkapa 1, 2, 3, 4, 5, niin se toimii noinkin päin. Tässä on nyt muutamia seikkoja, joita voi hyödyntää siinä ohjelmointitehtävässä 11, mutta ei vielä kaikkia. Tässä pitää ottaa huomioon vielä muutamia asioita, kuten se, että siihen lopputulostukseen tarvitaan myös sitä alkuperäistä lukumuuttuja sisältöä siinä tehtävässä. Ja sitten itsessään se, että miten varmistetaan, että se annettu luku on sopivalla lukuvälillä ja että miten se itse palindromisuus siitä luvusta sitten tutkitaan. Mutta ne on monella ollut sitten niin sanotusti helpompia osia tästä tehtävästä kuin tämän palottelun on saanut siitä annetusta luvusta sitten tehtyä. Tämmöisillä eteenpäin. Kyselkää, jos jotakin tulee.